Тервех теле хюет качуят, ворусын удес лехитус, карелан вепсянда суомен келал. Теян келал мина томите шестак Анастасия, а лосана вехюес тепия айхелоес. Ануксен пирен интерпоселкас азатет тех убет пиха лампат, да кохендет тех дорогу. Коткат ярвен культуру коес яткутах кохендус руавот, мида он ее суаду айгах. Весистет кого муилмас оллах лиясте тут микропластиякал, теда проблему тут китах карелан тиеду мехедги. Как са кюммен пиккарасту отетах удех лапсен певекодех шуаюс. Тия ройхес сиюа кайкес пьянимилеги. Поли тосту воды хизиле лапсиле. Качумах уту певекоди кеви карелан пьемес родуматкан айгах. Нюгю айгайны лапсен певекоди он школан лехел. Сеносты тих демографии нимезен канзелезен проектан хантузис. Кайро вот максет тих кузи кюмен кузи миллионова рублюва. Нелюсь, как все кимин колмы миллионова, а не тех, кто завален бюджета спей. Эндизес вахна спеви кое скайкеле кюлен лапсиле и тядуных тилуа. Перехил шуаюс даляхи кюле спей, пиди вотуа омуа воруа. Увес лапсин певи кое сродио юкситосту йокко. Будет заниматься порядка 250. Певи коди хотетах, как се садуа, визи кюмин, как се кюмин, ласту шуаюс, бесов час, да юлезе спей. Узком могу и не бия воруа певи кодих и родей. Онеган ранник он пирис ихты тотту казвау элейен лугумиарю. Рахвас мутетах тянне Петроскол да карилан пирилю эспей. Перехет ностетах омат талойт. Он эйю ласту в сендах утту певекодитие эйал вотеттих. Шуаюн лапсин певекоис рухис сиюа кайкис пьянимилеги лапсиле ихтес колмех водессах. В сентябре детский сад будет готов. Лапсин певекуди аватах сювескус. Олым махюве смелес, гушуаюн хюлякундах ностеттих узи певекуди. Минун мелес сеон тергей. Карелан тазаваллас да онеган ранникон пирис и нембилас туру биоке амех певехойдох. Теневон демографии проектан хантузис ностетах вие колмы лапсин певекуди. Петроскоил сордавалах да чалнах. Тулен вон увет певекуид аватах карелан пьялиннас да мелиоративнуин кюляс. Ануксен пирин интерпоселка сколмен вахнан пихалам пансиях азететтих неликюмен каксе нюгю айгасту. Лижак се кюлес кухендеттих дорогу. Меян той митай Ольга Кузьмина, Санелоу, Таркембах. Увен дороган пидухус он 900 метрий вож ярвен манастырин вересах. Сави муал айно сыжой визи. Го дорогу олис куйву муан уал азететтих визи будкет. Дорогу тазуйтеттих, делевитеттих сидемиотех енондетту кивия. Проекту максу элес миллиону рубля. Кюмене проценту а максу и кюля халдиво. Достали деньга цодых тазавалан бюджет аспей. Вож ярвен манастырин вози певях варустус программан мугах. Теневон вож ярвен манастыри тевти визи саду облоттум. Аллун силы, пандых Геннадий да Никифор. Александр Свирскоин опастуят. Ялес воту тухат ухекса саду, а как секюмен колмия, манастыри скайули кишкотту. Сейню умбери оли мурендетту, мануахон хоноксат левитетту. Манастырин эльвитамине алгавой как секюмен сечи воту тагаперин. Нюгей манастырис эля вехимби кахту кюменду мануахуа. Ухтелях йога воту, тенне кевю эйю абуньеку ада туристу, кого и че интерпоселкас элее он вехе. Регистрируйту он сече кюмене лихенге. Пайкализе трахвас да кюлян гостят вот этих уто дорогуа. Да керрас хомат тих мутоксат парымбах полых. Дорога была очень плохая, да. Дорогу оле улен пахаскуннас. Машин эй кестенух. Сида айно спиды кохендуа. Нюгей он хюве айуа. Мьё поксух кевюмме тенне. Сен темен керран кус. Вие интерпоселкас азететтих какси кюмен утту сехкё пачесту. Да пандых нелю кюмен какси нюгю айгасту лампуа. Деньга труадолуэх лес утту саду атухату рублюа, содых пайкализен эхойтуксен канатус программан авол. Оман вуйтин максеттих рахвас да кюлян халдивоги. Мы уже в августе, потому что служба здесь начинается рано. Йо элокус рахва своях нехтех юэду узи спихалампойс. Служба от манастырис алгавутах айой, неля найга хуандесту. Талвел айой пименел. Нюгей рахва сровон яле своях кевелля да спорту я пихал.
Yksi nykyaikainen lampu pitää saman verran sähköä kuin 5 vahnoa yhdessä. Siestetyt dengat voi pitää toisiin kunnostusruodoloihin. Olga Kuzmina, Igor Istratjev, Jelena Melnikova, Viestit Karjala, Interposjolku, Anuksen piiri. Kotkat järves jatketaan kulttuurikoin remontua. Talo on keskellä hieruu, da siitä voi sanoa moni toimikeskukseksi. Kulttuurikoin lisäksi saman levonnual ruota kyläkunnan haldivo, kirjasto palo asemu da fershalin vastah otto punktu. Lähi aigua sinne sirritäh postugi. Pide augu talo vastuas nyky aien vuodimuksii. Sen dähmennyt vuon oli aloitettu suuri remontu. Mida on suodu aigah, da mida ruoduvo on pluanois tuliekse aigua. Siihen nähti tiistattu meidän tulies sujeetas pei. Kotkat järviläiset näiset aletteh varustuakseh pajofestivuolih, kodai huovateh pidee hidi koronarajoituksien heitetty. Valleta mida pajatuatia ei ole jugei. Zinaida Dubinina kirjoitti dakiendi liivikse kogonazen tukun kaiken mostu pajua. Sanovoi žitko, sine unohtua, kezee. Vastata gosti tahtotah karjalazes gorničas. Remontut ja algavui mennyt vuon. Dengoisih suodih tosun projektuin kilvas voitettu. Pertis kohendettih latsiet, vaihtettih ikkuna da muolattih seinät. Nögöit ja on čomada valgii. Zuolak syndy 50 hengiä. My hetkem vuotimo sida, konešno hetkem vuotimo. Nögöi, pasibo Nadeža Mihailovnale, dai Anuksen sii. Руководители были, что имели, вот, лаитти, монголи, хюве персти. Тия войби нехте коткат ярвен ветеруаной, куда тулдых войнал, тулдых кодих, да сид до старин иян, или тих даруатых омас коткат ярвес. Фотокувен озуттылу, азуттых элеву херу нимезен, ühteskunnallisen yhtymyksen проектан авол. Ремонту путой азу кого талойс. Йохтаян санойн мугах сен ялес кукат герувитых парэмби казвамах. Вувену тухат 900 сечи кюмен нелли ностатус талойс, мойзи сури кухендус родолой, никонзу эй пьетту. Nykyrodi Chomakai. Aivan, levovajatti se paksuuga, mutta se on sobottu vaikka. A muuten nykyrodi kaivet ikkunat loitti, niin kuin Mangornichan, mitä oli bibliotiikku, joka on lykätty kai imin kummin. A nykyrodi kai vaihtui, ei vaihtui yleensä sydämessä. Kai on Choma. Gutalois oli slemmin, kogonah oli uvistetu lembio sistiemu. Nygui konsu pidenu voibi vehindėje lemmen ando. Ses jėstev ejen dingo, kudat voibi pidėje toizih ruodoloih. Šias vidiosa kosmičiski remont. Nygui piemė kohindus ruodoloih uogavundu pertis artistui hniškoj. Siekio voja uogavuo davarustu aksah ezitiuksah. Tahtoma pidėje remontan kačiandu zuolasgi. Siepidau panna uvet ikkunat, kohindu alava, vaihtoja istuimet, da azuo varavėrei. Voi ola remontu algavu jo tenevuon. Vietėje huovatah kohindu alievo da uvisto očių seinėt. Karelazit sanotah konzutartų truodoh ruodo ičiach tartų. Olga Kuzmina, Igor Istratjev, Jelena Melnikova, Viestit Karjala, Kotkat Järvi, Anuksen piiri. Heinokuun 9. päivän tiedoluen mukaan Karjalas koronavirusan tartundan sai 33 hengiä. Enin voimatunnuttu 20 ollah Petroskoilpäi. 3 kondopohjan piiris da 5 kaksi kustamukses da pitken rannan piirispäi. Yksin hengin voimatui Anukses, Mujah järves, Bielomorskas da Lahden pohjas. Sigu Karhumein piirin Pindušis da Sordavalan piirin Kalamos. Kaikki da Karjalas on 1656 koronavirusan tartundan suonnuttu. Tervehtyi 872 hengiä. 9 koronavirussah voimatunnuttu on kuolluh. Joka päiviä Karjalas luojitah 5000 koronavirussutestua. Karjalan tasavallan muotalousministerstvu pani rattahil kilvan abujengon suomiseksi. Yhtymäksih kutsutah aloittelijoi fermeroi. Karjalan tasavallan budjetista myönnetään rahaa farmareille, jotka ovat toimintansa alkutaipaleilla. Tukirahaa voi saada osallistumalla kilpailuun, jonka järjesti maa- ja kalatalousministeriö. Hakemukset voi jättää 30. ensimmäiseen heinäkuuta asti maanantaista torstaihin aamu 9:00 iltaviiteen tai perjantaina aamu 9:00 iltaneljään.
osoitteella Sverdlovakatu 8. Yksityiskohtaisemmat tiedot kilpailusta voi saada ministeriön verkkosivulta tukiraha aloittaville farmareille kohdasta. 15. päivä selokuudu alkaen Karjalas sovu mečastia vesidä mitjulinduloi. Heinukun 16. päivännu alleta ottua pakitsuksi mečastusluvan suomiseksi. Metsästäjät voivat hakea lintujen metsästyslupaa sähköisesti valtion palvelut portaalin kautta. Se löytyy osoitteella uslugi.karile.ru. Hakemuksen liitteenä pitää laittaa kuitti tehdystä maksusta ja metsästyskortin skannaus. Hakemukset otetaan vastaan 16. heinäkuuta alkaen. Metsästysluvat lähetetään kirjeitse osoitteeseen, joka on merkitty hakemukseen. Jatkamme lähetystä. Nykyi vesistölyön lijastaminen plastiikal huolestuttau asiantuntijoi koko muu ilmas. Karjalan tasavallan tiedomiehe tutkitah vetty Onjegan järves, Sugushuojus, Nieglujoves, Dalohijoves. Hyö sanotah, ku Onjegan järves on kahteh kerdah enemmän mikroplastiikkua, migu Baltian meres. Suodatettua ja tiivistettyä näytettä suodatetaan laboratoriossa uudelleen, mutta en voi vakuuttaa, että siinä nähdään mikromuovia. Mikromuovin voi tuskin paljaalla silmällä nähdä, sillä välin sitä löytyy ympäri maailmaa, vedestä, maan pinnalta ja jopa ilmasta. Mikromuovia kertyy elimistöön esimerkiksi juomaveden ja suolan välityksellä. Mikromuovi ei nykytiedon mukaan aiheuta ihmisellä ainakaan kovin suurta terveysriskiä, mutta tiedemiehet tietävät jo tarkkaan, että mikromuoveihin sitoutuu ympäristömyrkkyjä. Nykyisin pohjoisten alueiden vesiongelmien instituutin tutkijat selvittelevät, miten paljon mikromuovia on äänisessä ja miten se vuoro vaikuttaa raskasmetallien kanssa. Tämä kaikki tutkitaan laboratoriossa. On olemassa erikoiskeinoja erottaa mikromuoveja. Näin arvioidaan sen määrää. Tällä kertaa keräsimme tämän verran läädettä. Äänisestä Lohijoesta, Nieglajoesta, Suojosta sekä muista joista ja pohjavesistä otetut näytteet tutkitaan yhteensä 32 kuvaavan osoittimen avulla, mutta pääasiassa tarkastetaan, miten paljon mikromuovia sisältyy näytteisiin. Olemme suodattaneet vesinäytteen. Saadusta lietteestä poistetaan orgaaniset ainekset ja siihen jääneet mikromuovin pienkokoiset kappaleet tutkitaan mikroskoopin avulla. Ongelmaan kiinnitettiin maailmanlaajuista huomiota vasta 2000-luvun alussa. Silloin selvisi, että Tyynenmeren keskiosan pintakerrokset ovat täynnä muoviroskaa. Selvästi havaittava muovijätelautta kattaa suuren osan Tyynenmeren pintaa. Sen sijaan makeat vedet ei käytännössä ole tutkittu siihen suhteen. Nyt saadaan selville äänisen sivujoesta otetun vesinäytteen rautapitoisuus. Joki virtaa kaupungin läpi ja siihen joutuu paljon saasteita ja myrkkyjä. Hankkeen eräs tehtävistä on saada selvää, miten mikromuovi vuoro vaikuttaa raskasmetallien kanssa. Hanketta on tukemassa Venäjän tiederahasto. Tiedemiehet ilmoittavat lopputuloksista ensi vuonna, mutta nykyäänkin on jo selvä, että ongelma on todella vakava. Olemme saaneet selville, että mikromuovit akkumuloituvat aktiivisesti Petroskoen lahden ja äänisen keskialueen vesiekosysteemeihin. Mikromuovin määrä on kaksinkertainen Itämereen verrattuna. Tiedemiesten mukaan siihen on kaksi syytä. Toinen niistä on luonnollinen. Ääninen suodattaa jokien kautta järveen pääsevää suovettä. Toinen syy on viemärivesi. Instituutin tutkijoiden mukaan noin 70% äänisen rannoilla olevista jätevesipuhdistamoista toimii puutteellisesti. Hyvin tunnettu luontoaktivisti Mikhail Gusakov näkee, että ongelmaa on ratkaistava maailman laajuisesti. Maailmassa tuotetaan satoja miljoonia tonnia muovia vuosittain. On selvä, että muovien käsittelystä ja hyödyntämisestä huolimatta jättiläinen määrä muovia joutuu luontoon tai vesistöihin. Kertamuovi täytyy kieltää kokonaan. Vielä vuosi sitten Karjalan päämies Artur Parfentjikov kannatti paikallisaktivistien aloitteen, jossa he ehdottavat kertamuovin käytön röyttämisen liittovaltion tasolla. Nykyisin ehdotusta käsitellään lainsäädäntökokouksessa. Siinä ehdotetaan muun muassa rajoittaa kertakäyttöisten muoviastioiden ja kassien tuotantoa ja myyntiä paitsi terveydenhoitoasioissa käytettäviä. Samalla pyritään kannustamaan luonnon ystävällisiä vaihtoehtoja. Aika näyttää, päätyykö ehdotus Karjalan kansan edustajilta valtion duumaan. Tai ei. Siihen asti yrittäkää olla jättämättä muovipulloja ja kasseja ainakin rantoihin. Rein Nurgajev, Anastasia Budenčuk, Vladimir Slavov, Roman Savic, viestit Karjala Petroskoista.
Eikö dingua projektoih annetaan Karjalan ei kauppalisille yhtymykselle. Kilpu tasavallan piemiehen dingu kannatuksen suomiseksi jo loppih. Kansallisen politiikan ministerstvu ilmoitti tulokset. Kaikki edah kilpah suodi 30 paketjustu. Parahiksi valjette 9 ei kauppalisto yhtymysty. Jengu kannatuksen on suannut Karjalan rahvahan liiton Karjalia fokusi nimene projektu Kudaman varusti Uljana Tikkanen. Hänel tämä projektu on ensimmäinen. Meitä vuotta on suuri ruoto. Tämän projektin mukaan meidän pitää kuvata tai valmistua 8 filmiä Karjalan kylistä. En voi vielä tarkkaan sanoa, mihin kylih myö lähemmä. Nyt on semmoinen suunnitteluaika. Mie soitan ihmisillä tai suunnittelen, mitä rupien tai mistä rupien kertoma. Projektin tavoitteena on osuttua Karjalan kyliin ja tuttavuttua niilöihin, meidän tasavallan ulkopuolella eläjiä rahvastu. Voi olla hyvä tahtottaa tulla meille. Karjalassa on ei ole mua kohtua kudami vähäkin on nähnyt. Kuvuamah videoloi käyvä Karjalan suveh ja pohjaseh, vienan meren rannikon ja onjegan niemen hieruloih. Kyllä haluaisin kertoa Karjalan kylien historiasta, ihmisistä, tavoista, perinteistä, näyttöä, kaunhia karjalaisia kyliä, kun nyt on kesä. Kilvan voittajaksi piesi veskelyksen oma tulehmo yhtymysgi. Suoduloih jengoih kesältä sygysyl ruvitah todevuttamah kyliä myöte projektua. Siitä projektaas meille pitää osuttua, kui Karjalan rauhaas kehitetään syymistytä, kui paju paitetaan, tai mitä eletään, tai mitä ruotaa. Se kai me loemme videorolikat, internetas työnämme, kaikin voi jakkaatju. Nyngöi veskelčat todevututah vie yhty projektua. Sen nimi on Kodoilu. Jenguasih hyö suodih presidentan grantoin fondaspäi. Luonnois on panna rattahil Karjalan kielen kursat, da pidia Anna Lennetäh runot linduiset Siemärven piel festivuoli. Tänä vuonna se roih omistettu Karjalan kielen kaitsijan, kuulujan Karjalan tasavallan kirjuttajan Aleksandr Volkovan mustolle. Vie yksi yhtymys kudai suovu piemiehen jengu kannatuksen on Karjal Suomi ystävyysseuru. Sen elämän lanka nimene projektu algavu elokuus ja jatkuu vuoden loppussa. Me olemme kovin iloisia siitä, että olemme saaneet tämän rahoituksen, koska hankkeen tavoitteena on tuomikuoron tukeminen. Ja yleensä, kuten jokainen meidän hankkeemme, suomalaisen kulttuurin tukeminen. Me haluamme uudistaa tuomikuoron pukuja, koska siihen liittyy aina uusia osallistujia ja nyt on muutama tyttökin tullut kuoroon. Sitten vuoden lopussa me vietämme pikkujoulua. Minä toivon, että yleiset tapahtumat jo tapahtuvat vuoden lopussa, että me voimme kokoontua yhdessä, laulaa ja tuomi esiintyy uusissa puvuissa. Voittajien keskes kansallisen ja aluevälisen politiikan ministerstvu jakoi 4 200 000 rublua. Kaikki tänä vuonna kilvan budjetas on 25 miljoonaa. Lähiaikua sanotaan, mittomat vie yhtymykset suojaa piemiehen jengu kannatustu. Анастасия Шестак, Игорь Ореховский, Елена Мельникова, Вести, Карел Петровский ЛПЕЙ. Во весь как се туха то визито, сто хенюкус, спортуючи от керебютах, костамуксах, терес конды и немезах килбах. Тогда ехивин тундиет ту спорту тапахтумуа, пиетах поингалахтен кюлян лайхал. Тогда вон терес кондиеду эрувита пидемях коронавирусан эпидемиен перия. Treskuntien haaste on poikkeuksellisen vaikea ekstreemjuoksu, jossa juostaan muutaman kilometrin mittainen matka miesten ja naisten sarjassa sekä joukkueina, ja joka poistaa ylimääräistä adrenaliinia sekä samalla antaa mahdollisuuden tutustua uusiin mukaviin ihmisiin. Juoksu on sen verran haastava kilpailu, ettei siihen hyväksytä alle 18-vuotiaita osallistujia. Se on fyysistä voimaa ja kestokykyä sekä myös sukkeluutta vaativaa. Reitillä on erilaisia luonnollisia ja keinotekoisia esteitä. Treskuntien kisaa käydään autorenkaissa pomppien muutaman metrin korkuista jyrkkää soramontun rinnettä kiiveten, riippuvia hiekkasäkkejä ja kaadettuja puita metsässä väistellen, kuralätäkössä matalalla viritettyjä rautalankaesteitä uimalla alittaen ja suota ylittäen.
Ensimmäinen kisa pidettiin vuonna 2015, jolloin siihen osallistui reilut 70 ihmistä. Viides viime vuonna pidetty teräskontia kokosi Ponkalahden kylän tienoille jo 273 osallistujaa ja 20 joukkuetta. Näinä vuosina voimiaan mittamaan kävi osallistujia ja joukkueita Kostamuksesta, Kalevalasta, Petroskoista, Pietarista, Murmanskin alueelta sekä Suomestakin. Valitettavasti kuluva vuosi on tuonut haasteita. Koronavirus on muuttanut kaikkien meidän arkemme. Teräskontia haaste 2020 on pakko peruuttaa ja siirtää ensi vuodeksi. Silti tapahtuman järjestäjät elävät toivossa, että vuonna 2021 kilpailu järjestetään uudelleen ja se taas kokoaa paikalle kymmeniä ja kymmeniä osallistujia. Kontien yhtymyksen pyörivertinä projektu jatkuu. Sen hantuisi Karhumäen kulttuurikeskuksen Karjalan Helmi folkloorijoukko varusti videon, kude tuttavuutta on katsoji vienan karjalaiseksi svojbach. Kui svojbu päivinny Andilas lähti omas koispäi, kui karjalaiset varustuttih svojbah da kui sida piettih. Svojbu oli suuri tapahtumu muan ruodajan elaijas. Miehelle männä da naija, kuin toisitsi syndyö, sanottih rahvas. Enne uskottih, kui Andilas tuda sulhastu pidau vardoja kaikis pahas, sihniškui kutsuttih patvasku. Svojbal ainus oli itkittäi ienel itkii, kudei oli pielimeine avuttai da tuntemattomah muilmah suottai. Svojbah kutsuttih, kui omii mugai oman hierun rahvastu. Buukku sobuah da svojbah rahvastu kerevyy, sanotah karjalaiset. Ennen vahnalliset tavada perinnyt ainus kiinnostettih rahvastu, pyöri värtina projektu pandih rattahil tänä vuon. Sen tavoittehennu on säilyttiä Sesjärven karjalaisien da Onjegan niemen venäläisien kulttuuroda perindelöi. Projektan hantuisis varustetah erilaisia masterklassoja, kudamil voibi opastua soittamah kandelehel, luomah kangastu da azumah tyttelöi, da tuohi torviloi. Vienan karjalaisen suodban video suu katsuo pyöri värtina projektan vekosotsuolu verkun joukos. Huomi yhtendenotosta päivänny heinikuudu pietah Solnsevorot nimenä kesäfestivuoli. Tänä vuon pandemian peria se sirrettih internettah. Tänä vuon Solnsevorot-festivuoli pietah jo 8 kertaa. Sen tarkoitus on säilyttää ja kannattua karjalaisiin ennen vahnallisia perintelöi. Tavad mukaan prozniakka kerevyy ei lastu da nuordu segu vahnen vuorah vastu. Gostekniškui varustetah mieldu kinnitei programmu. Фестивалі найгуа п'єтах майстер-класой кіжатах, танцитах да паятитах. Ярман калвобі осту аніронія коен кезіруадуо. Рахвасту туттавутитах да кучутах ухтумях каріла зін мінулоїх. Нейді за твоях ностуа ічел лембія. Ноуше лембі лєгумах, куньніво кухаямах, мі кюрпюа ше урпуа, ми легче ще лемпіє. Талкердуа Солнцеворот фестивалі п'ятах веко соціолу віркон Карілан кілеле вірраліна стуатусу да мілду кінніте Каріла німізіс йовколоїс. Підо алгавуках талчуа сул п'явія. Юхтюкке фестивалих іче да кучуккуа той зігі. Мейл такса кердуа олдих кай удізет. Пасібу качундуа да кундалендуа. Хюві хлібо п'яві тейли. Олгуа тервехен.